Täällä on tällaisia tyyppejä. Mitä ne oikein puuhaa? Ne vääntävät, kääntävät ja hakkaavat. Ja lopulta syntyy projekti. Projektipalvelut. Mikä se on ja mitä varten? Tässä on Hyria. Ne tekee tulevaisuuden osaajia. Maailma muuttuu. Pitäisi pysyä mukana ja olisi tarve kehittyä. Ja viedä tätä palloa oikeaan suuntaan. Tarvitaan uudenlaisia osaajia. Mistä ne löytyy ja miten ne tehdään? Kokemusta meillä Hyriassa on. Ja taitoa, tietoa ja ideoita. Mutta mistä rahat uusien juttujen kehittelyyn? Onneksi meillä on isoveli, jolla on rahaa. Yes! Lyödään siis päät yhteen, asetetaan tavoite ja rakennetaan hanke. Laitetaan oma panos koukkuun houkuttimeksi ja lähdetään pyyntiretkelle. Ja silloin nappaa. Hankitaan tekijät ja niille pelit ja rensselit. Projektoidaan pari vuotta. Kokeillaan, opitaan, kehitetään ja kehitytään. Mallinnetaan ja pannaan juttu toimimaan. Tuotetaan maailmaan parempia osaajia ja nostetaan samalla Hyria maailman kartalle. Heitä siis ideasi ja anna sille mahdollisuus tulla isoksi jutuksi. Projektipalvelut. Tyypit valmiina auttamaan.